Tiedätkö, miten houkutella merenneito kylpyammeeseen? Minä näytän! Tarvitsemme pensaita. Noin! Ja merilevä. Lasketaan se veteen. Ja nyt värikkäitä kiviä. Wow. Nyt vielä pari kaunista simpukkaa. Aha. Nyt odotetaan vähän. Wow. Kuulitteko? Hei, pieni merenneito! Hei, Anna! Onpa täällä kaunista! Olen iloinen, että sinä viihdyt täällä. Täällä on niin ihanaa uida! Anna, minulla on nälkää! Mutta mitä pienet merenneidot oikein syövät? Merivaahtoa! Sehän on kaikista suurinta herkkua. Merivaahtoa? Mistä minä sitä löydän? Minä sain idean! Minulla on tässä erilaisia shampoita. Otetaan tämä. Se on merenvärinen. Syödäänkö vaahto lautasilta? Ei tietenkään. Me syömme simpukoilta. Minä haen muutaman. Ole hyvä, Anna. Yeah! Kiitos, rakas merenneito. Kierretään korkki auki. Ja kaadetaan ihan vähän shampoota. Nyt lisätään korkilla vähän vettä. Nyt tarvitsemme pillin ja nenäliinan. Peitetään pillin pää nenäliinalla ja kiinnitetään nenäliina kuminauhalla kiinni. Mitä seuraavaksi tapahtuu? Kohta näet, pieni merenneito. Ole hyvä, rakas merenneito. Mm.
Onpa herkullista. Nam nam nam. Onpa hyvä. Moi! Mikä täällä tuoksuu niin herkulliselta? Se oli kaikista herkullisinta merivaahtoa, mitä olen koskaan syönyt. Saanko minäkin maistaa? Totta kai, pieni merenneito. Minkä väristä merivaahtoa haluat? Onpa kaikki värit kauniita. Minä haluan vaaleanpunaista vaahtoa. Totta kai! Lisätään vettä. Oi, miten kaunista vaahtoa. Nami, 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 nami. Minä kuulin, että täältä löytyy maailman parasta merivaahtoa. Hei, pieni merenneito. Minkä värin haluat? Minä haluan oranssin. Loistava valinta. Lisätään vettä. Onpa vaahto hienon näköistä. Vau! Ole hyvä, pieni merenneito. Hyvää ruokahalua. Onpa herkullista. Nami, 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 nami. Anna, sinun luonasi on aina niin kivaa. Niinpä, täällä on ihanaa. Tämä on kaikista hienoin kylpyamme, missä olen koskaan uinut. Olen iloinen, että viihdytte niin hyvin. Tuleeko merenneidot sinunkin kylpyammeeseesi kylään? Katso lisää videoitani. Näkemiin!